Joo, mä oon Joonas, lukion toka vuoden opiskelija. Ja... Niin, mä oon Johanna ja mä oon tässä toka vuoden lopulla. Mä oon Kalle ja mä oon ekan vuoden opiskelija. Joo, me oli tätä niin kemia kakkoskurssilla. Me käytettiin tällaista Spartan student-ohjelmaa molekyylien mallintamiseen. No niin, eli tämä ideana se oli ehkä paperilla ihan hyvä, mutta meillä se vähän niin kuin kaatui niihin teknisiin ongelmiin. Et siinä oli siinä tietyssä ohjelmassa, mikä meillä oli niin vähän ongelmia. Et se ehkä jonkin verran hidasti jopa sitä tekemistä. Oppimista. No niin, oppimista myöskin, kun piti keskittyä sivuseikkoihin. Mutta jos se olisi ollut... No se olisi sopinut ehkä vähän enemmän siihen kemian ykköseen, kun siihen niin sille ei pysty havainnollistamaan paremmin. Sen avulla kuin nyt kemia kakkosessa, koska me ollaan käyty noit niin laajasti läpi noit kaikkia asioita. No, se on ehkä vähän parempi sinne 7-luokalle, että saa ne ihmiset kiinnostua siitä kemiasta ja haluaa oppia lisää sitä. Niin kuin pikkulapset kiinnostuu sellaisista kivoista mallinnusohjelmista, millä voi leikkiä tietokoneella. Niin. Etteikö se on sellaista... Sellainen uusi, kiiltävä, hieno asia, että ne voisi innostua siitä. Niin, että se voittaa ne ihme kaavakuvat, kun siihen piirrettiin niitä jotain ihme juttuja. Että... Mutta ei sitten meillä oikein mitään.